Heippa isä. Äiti kertoi mulle eilen, että et pääse kotiin sieltä vieläkään. Tyhmää, että joulunakin meidän täytyy olla tällä lailla ihan erillään. Kaikki menee täällä nytkin ihan hyvin. Sota välillä vaan vähän pelottaa. Kaikenlaista tekemistä on niin paljon, että senkin joskus melkein unohtaa. Äiti, onko keijuja olemassa? Kuule isä, onhan kaikki hyvin siellä. Oithan hyvin siellä jossakin. Onhan kaikki vielä niin kuin ennen. Tulethan sä kotiin vielä takaisin. Mutta äiti sanoi mulle, että keijujutut on ainoastaan satua. Kerro isä, mitä minun pitäisi ajatella? Tahdon uskoa sinuun ja Keiju Illuusiaan.